Mun nimi on John Blofield ja nämä on some-uutiset. Päivän aiheet. Ministeriö maksaa 50 000 euroa kännykkävideoista. Nerd City, mikä on YouTuben tulevaisuus? Suomussalmen kunnan hyvän mielen kotiseutu- ja matkailuvideo. Tervetuloa some-uutisiin. Tiedän, some-uutiset ei ole mikään kauhean ihmeellinen nimi, mutta en keksinyt mitään parempaakaan. Tarkoitus on käydä somen ja viestinnän ja markkinoinnin ja sisällöntuottajiin liittyviä uutisia. Kaikkea ajankohtaista ja jota ei niin ajankohtaista. Kaikkea, mitä mua kiinnostaa. Mutta päivän ensimmäiseen aiheeseen. Tää on Ilta-Sanomien juttu. Ministeriö maksaa 50 000 euroa Kaarina Hazardin kännykkävideoista. Ei missään nimessä maksettu ylihintaa. Tää on aivan loistava otsikko, koska mä pystyn jo kuulemaan sieluni korvin, kuinka tuolta kommenttiosiosta älähdellään ja ärähdellään. Ja hyvä merkki on aina se, että kun videoissa on YouTubessa kommentointimahdollisuus poistettu käytöstä. Musta tää ei niinkään aiheuta mitenkään ärtymystä, lähinnä vaan huvittuneisuutta. Mutta katsotaanpa, mistä tässä on kyse. Ministeriö tilasi Kaarina Hazardin tähdittämiä kotikutoisia kännykkävideoita 5000 euron kappale hintaan. Lyhyellä matikallahan saa tästä laskutoimitukseen, että 10 videota 50 000 eurolla. En tiedä teistä, mutta mun mielestä 5000 euroa kännykkävideosta on ihan hitusen verran paljon rahaa. Mutta noita kommentteja, kun mä lueskelin, niin mulle selvisi, että Kaarina Hazard on joku tunnettu henkilö, että sillä on jotain merittäjä jo entuudestaan. Mä en itse tiedä, kuka se on, niin katsotaanpas vaikka Wikipediasta. Kaarina Hazard on suomalainen vapaa kirjoittaja ja näyttelijä. Elikkä merittäjä löytyy. Kyse on siis vaikuttajamarkkinoinnista. Otetaan siis joku entuudestaan tunnettu henkilö ja laitetaan se videon tähdeksi ja näin ollen yritetään saada lisää vaikuttavuutta ja näyttökertoja ja tavoittavuutta tälle sisällölle. Mutta kun tästä jutusta selviää, tästä Ilta-Sanomien jutusta, että ennen tätä jutun tekemistä näillä videolla joku 500 näyttökertaa, joka sinänsä ei ole yhtään huono ottaa huomioon, että liikenne- ja viestintäviraston YouTube-kanavalla on tämmösiä videoita, joilla on 100 tai jopa 16 näyttökertaa niin kuin tuossa, niin 500 ei ole ollenkaan huono tulos. Mutta kun ottaa huomioon, että siitä videosta on maksettu 5000 euroa, niin kyllä mä olettaisin, että videolle 1000 euroa saisi vähän parempaa näkyvyyttä. Ja tietysti voi ottaa senkin kannan tähän näin, että tämä Ilta-Sanomien jutun ansiosta näillä videoilla on nytten tällä jutussa olleella videolla 44 000 katsomiskertaa ja tällä toisella jutussa olleella videolla 15 000 katsomiskertaa. Mut sit taas vastapainoksi voi katsoa näitä videoita, jotka eivät olleet siinä videolla, jossa on 2800 näyttökertaa ja 3900 näyttökertaa. Elikkä ei nekään mun mielestä ilman tätä Ilta-Sanomien juttua vastaisi ihan sitä tulosta. Ja kun ottaa huomioon, että tämä Ilta-Sanomien juttu on lähinnä negatiivissävytteistä julkisuutta. Mutta katsotaanpa pikkasen näitä videoita. Tässä on hyvä esimerkki. Kaksi pärstää ja puhumista. Tämä on vähän ehkä yliammuttu kuvakulma. Ei näillä koko aikaa aivan näin hirveän näköisiä nämä videot. Mutta pääasiassa se on vaan nämä kaksi tyyppiä puhumassa, höpöttelemässä näistä infrastruktuureista, heidän rakkaudesta infrastruktuuriin, kävelykaduista ja tämmöisestä. Se, mikä mua tässä kaikista eniten ärsyttää, että tässä on vähän laiminlyöty videon mahdollisuuksia. Ihan hyvin oltaisiin voitu laittaa tämä kaikki sisältö tekstiin ja se olisi tullut aika hyvin ymmärretyksi. Mutta kun tässä ollaan päätetty tehdä video, niin eikö oltaisi voitu sitten näyttää niitä infrastruktuureita, mistä puhutaan. Tämä on mun mielestä ihan hyvä kuvakulma. Sillä on taustalla kanava ja ne höpöttelee samalla, miten kanavia avulla pystyttiin tuomaan Kuubasta sikareita. Mutta muuten tämä potentiaali on vähän hukkaa heitettyä näissä videoissa. Jokainen voi tietysti vetää omat johtopäätöksensä tästä jutusta, mutta mun mielestä aika hauska, aika huvittava juttu. Mutta siirrytään seuraavaan uutiseen, joka on Nerd City. Nerd City on yksi mun lempi YouTube-kanavista tällä hetkellä, koska ne spekuloi aika mielenkiintoisella tavalla, että mitä YouTuben fragmentoituneen viestinnän taustalla on ja mitä se tarkoittaa. Ja ne avaa vähän YouTuben semmosia syvempiä salaisuuksia. Se on vähän vaikeaa selittää, että mitä ne oikeasti tekee, niin tässä on muutamia nostoja niiden parhaista videoista mun mielestä.
Try Hard on kolmiosainen sarja, jossa nää yrittää tehdä tän YouTube-kanavan jätkän tyttöystävästä Insta-julkiksen käytännössä semmosella niche-alueella kuin fitnesspeput. Muuten tää videosarja on aika hassuttula, mutta kolmannen jakson loppuosassa nää käy läpi sitä, että millä keinoin nää kanavoi niitä potentiaalisia seuraajia tänne näitten Instagram-tilille. Ja siinä on aika mielenkiintoista justiinsa, että mikä toimii Redditissä ja mikä tällä hetkellä Facebookissa. Tää on tosin jo kohta vuoden vanha video, niin Facebook muuttuu jatkuvasti. Mutta muutamia muitakin keinoja, shoutoutteja ja tämmösiä, mitkä toimii ja mitkä ei. Seuraava nosto on Parents Worst Nightmare Jake Paul. Tää video on hauska siitä, että nää käy aivan liian tarkalla syynillä läpi Jake Paulin videoita ja muun muassa huomaa sen, että Jake Paulin videoista melkein 9% on mainostamista. Tärkeimpi asia mun mielestä tällä videolla on kuitenkin se, että siinä aloitetaan keskustelu siitä, että millä tavalla laki tulee muuttumaan nyt kun isommat tuotantoyhtiöt, niin kuin televisiotuotantoyhtiöt, tämmöistä on alkaneet syytämään sisältöä YouTubeen. Tähän mennessä YouTube on ollut aika lailla villi länsi lainsäädännön puitteissa, mutta pikkuhiljaa todennäköisesti lainsäätäjätkin ehkä tajuaa, että hei, meidän pitää valvoa tätä YouTube-ympäristöä. Vinkki vinkki, liikenne- ja viestintäministeriöllä on varmaan hommia tulevaisuudessa. Mutta se mikä mua kiinnostaa on, että miten nämä lainsäädäntö sitten tulee vaikuttamaan muun muassa tämmöisiin pieniin yhtiöihin tai pieniin yksittäisiin sisällöntuottajiin, joilla ei välttämättä ole samoja kapasiteetteja kuin jollain isolla tuotantoyhtiöillä. Tuleeko lainsäädäntö joku erotus siitä, että isolla tuotantoyhtiöllä on enemmän vastuuta kuin pienellä yksittäisillä sisällöntuottajilla? Kukaan ei tiedä, se jää nähtäväksi. Mutta joka tapauksessa mä suosittelen Nerd Cityä kaikille, jotka työskentelee sosiaalisen median alalla. Semmoinen varoituksen sana kuitenkin, että tää on aika semmoista, miksi sitä sanotaan, ronskia sisältöä, että ei heikkohermoisille sitten. Mutta tarpeeksi Nerd Citystä, mennään päivän viimeiseen aiheeseen. Hyvän mielen video Suomus Salmelta, semmoinen kotiseutu- ja matkailuvideo, missä näytetään luontoa ja maisemaa ja liikkumista. Ja nehän on semmosia asioita, jotka on kaikille kotiseudulla ja matkailijoillekin aika tärkeitä. Että niille, joiden kotiseudusta tehdään video, niin luonto on yleensä se, mikä on lähellä sydäntä. Ei voi muuta sanoa kuin hienoa työtä hienosta videosta. Tän videon jakoja ja kommentteja kun lueskelee, niin tulee vaan hyvä mieli. Tää ei oo ihan mitenkään ihan hirveen ihmeellinen video visuaalisesti, mutta tarpeeksi hyvä, että se herättää semmoista ylpeyttä kotiseudusta. Ja kun on tarpeeksi hyvä se video kotiseudusta, niin ihmisien tekee mieli jakaa sitä ja näin ollen saadaan todella paljon näkyvyyttä. Ja mitä mä kattelin tän videoanalytiikkaa, niin täällä on 275 jakokertaa, joka kertoo siitä, että tämä on vaikuttanut ihmisiin jollain tavalla. Ja nämä kommentit on myös hyvä esimerkki siitä, että tämä on aika onnistunut video. Ja kun katsoo näitä näyttökertoja, niin 16 000 näyttökertaa ilmeisesti täysin orgaanisesti noiden jakojen takia. Ei mulla tästä kauheasti mitään muuta. Mä toivoisin näkeväni lisää tämmösiä Suomen luonnosta olevia videoita. Suomi on todella kaunis paikka tehdä videoita, niin kyllä, haluan nähdä lisää tällaista. Ja siinä on nyt päivän someuutiset. Yllättävän vaikeaa tehdä uutisohjelmaa. Joudun tän kerran jo kuvaamaan uudestaan, koska oli vähän liian katkonaista ja olisi ollut editoinnissa ihan liikaa töitä. Toivottavasti teilläkin oli hauskaa. Hei! Hei!